No niin, tervetuloa pelaamaan tämmöstä ihan sika hyvää peliä. Tää on vaan hemmetin hyvä, että tässä on lyöntinappi. Siitä voi lyödä. Sitten. Ei muuta kuin rämpytetään sitten tätä vaan tässä päivät pitkä tehdään. Tää sen kummempaa. Joo. Tää on vaan hemmetin hyvä peli. Mä pelaan aina tätä. Tää on paras tappelupeli ikinä. Joo, hyvä. Kohta se kuolee. Tää on semmonen, että sitä tarpeeksi kauan lyö, niin kyllä se siitä sitten kuolee. Ja siitä niin aika paha näköinen toinen neliöpäinen jätkä. Sitten täällä on tonne salajuttu. Wow. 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 Ui ui. Aivan hemmetin hyvä peli. Aina tuo yhden aimon kanssa pelaa tätä monta tuntia päivällä. Aivan hemmetin mahtava homma. Eikä mulla tässä muuta. Seuraavalla kerralla on vähän erilainen peli.